Kytkinpaneelia uusis, kun kaveri rupesi kilpavarusteelle. Elikkä tossa on vanha. Tossa on ne penkinlämmittimet, mitkä lähti hiiteen. Pistetään nyt sitten koko ala käyttöön. Siinä on ihan ohkasta vaneri oikein mässäältä. Sinne tulee kytkimiä. Ainakin nyt nää 4. Siihen saa rivin sitten. Vaikka äkkiä laskettuna 9 kytkin. Katsotaan mitä sit tulee. Eli 8 kytkintä. Niillä pärjäis. Ostakaa lisää kytkimiä tälle miehelle. Näin.